Mihin sä haluut? Tattiralli. Sano se uudestaan vielä sillä äskeisellä äänensävyllä. Tattiralli! Sitten vielä sille Monty Python äänellä. Mikä on Monty Python ääni? Niitä on aika monta. No John Cleesellä. John Cleesellä? Joo. Mä en tiedä mitä hirtois. Niin semmonen death metal myy. Tattiralli! Odotaan, että tää tatittaa mua ihan vitusti. Tatitus on kova. Eiköhän tää tästä lähe. Se on kuitenkin melkoisia sieniä meillä messassa. Tää on nyt tosiaankin. Olemme Tattirallissa. Me istumme täällä lentävässä sienessä. Ja tuossa keskellä on pyöriviä sieniä. Mä en tiedä mitä tästä tulee, mutta se on varmasti jotain eeppistä. Persen märkänä ja kaikki märkänä Tattirallissa. Ei tää nyt... Tää on nyt vähän näin. Se on vähän silleen. Onks tää nyt se, kun sanotaan, että on vähän niinku sieniin sateella vai? Kyllä. No ne. No niin. Miltä tuntuu? Jason. Onks hieno? Ei. Mä oon vielä elos. No, millaista oli Tattiralli? Siinähän mä sitten tuijottelin, kun te siellä menitte. Mä kyydissä olin, mutta 8,5/5 mä sanoisin. 8,5/5 oli sivusta katsojan näkemys. Joo, siis olihan toi niinku ehkä tietyllä tavalla eeppisintä, mitä on tullut koettua sit vuoden 8,5. Sanoisin, että kärpäs sieni kautta 5. En kuollut 5/5. Nousi Tatti ottaa 1/5. Siis Tatiksi se oli niinku 4,5/5. Niinku jos nimi on Tattiralli, niin siltä ei voi odottaa ihan kauheasti. Kaikella rakkaudella ja lämmöllä. Mutta olihan siinä kuitenkin vähän semmoista menoa ja meininkiä ja... Anni hei, mun täytyy kertoa sulle, fakta. No ei oo Tatteja, noin kärpäsiä niin... Inf kautta 5. Arvostamme tasaista ja sopivasti perseeseen tuntuvaa kyytiä. Moitimme lyhyyttä ja rauhallisuutta.